Morjesta, morjesta. Ruka Bike Parkilla ollaan, niin kuin ehkä näistä näkymistä monet pystyy kertomaan. Ja tänä vuonna on sillai spesiaali keissi, että mun ei tarvi olla yksin täällä, koska Man in Crime, vai mikä Brother in Crime, joku sellainen on täällä messissä. Eli Jebe on saatu mukaan. Ja tänäkin vuonna sama kuin viime, eli kaupallisessa yhteistyössä on toteutettu tämä video Sykli Vaasan kanssa, ja se johtuukin siitä, että Sykli Vaasa oli niin mukavalla päällä, että antoi Jebelle samanlaiseen turbolevon mukaan, mikä tuossa itsekin tuli lipastettua keväällä. Ja eihän siinä mitään varmaan. Meillä on myös sellainen erikoisuus tänä vuonna, että meillä on luomuenskat mukana, jotka kelluu ainakin vielä tällä hetkellä tuolla seuraavassa kärryssä. Se olisikin koomista, kun tippuisi. Mutta me päästään tänä vuonna rukaa testaamaan vähän eri näkökulmista niin sanotusti. Ja katsotaan myös, jääkö Jebellä oma turboleivo haaviin vielä tämän jälkeen. Niin, saa nähdä. Ei mitään, pitämättä puhetta vaan, mennään hommiin. Vasen. Let's through. Ai, tää oli tällainen. Oho! Oi, ei, tässä meni aina linjat.
Paikalliset on vallottanut koko mäje. Otetaanko me seuraa? Jep. Mitä meni noin jäsen? Siinäkö sä pystyt? Kiva! Kerta se ensimmäinen! Lähellä! Näkö sinne nurkkaa? Joo, tää kesken. Power Park baanaa. Oli. No ei edes tiedä mitä tulee vasta. Oho. En ollut mukana. Mikäs se on? Aikamoinen kikki oli. Wow, wow. Mikäs tää? Pomppas hyvin yli. Taas kun pikkuboksi. Gäppi! Oh, ja meni yli! Polje! Mikä tää on? Ai ai, ku oli hyvä. Oi oi, ku oli pyramidiboksi.
Nääkin olikin 3-vuotiaille. Toi aika paha kyllä. Oho. Ja flätille. Aika kova. Näytä tietä. Kello 9 flow. Ei jumalauta, täällä tuulee kyllä. Ei mitään chanssiä. Hyvä, että pysyy pystys. Mikäs siinä? Ehkä on hyvä. Mikäs tää on? Jaa. Ois saanut tulla täysin. Ei, tää olikin tosta. Jaa. Joo, muuttaa. Mikä tää sii on? Hyvä. Joo, en nyt menis sanoo. Joo. Hyvä, kun ei ole koskaan vetänyt näitä reittejä. Vähän. Jääty näköjään aika paljon. No joo, kun ei tiedä mitä. Kuinkahan pomppu tää on? Jaa, sopiva. Oh! Jou! Oh! Lensiks? Vähän on liukasta. Mä tiedän mitä tosta tulee vasta. Oli vähän liukasta. Mä luulin, että se kaadoi, kun katsoi taaksepäin. No ei niinku pysty. Ei, siis tää heitti mut ulos vaan. No niin, vähän niinku yhtäkkiä, mitä vittua, ja vähän oli katsojia paljon näin. Oli joo, just sopiva. Kaikki huuto. Nonni, taas alkais yksi rukareissu olemaan paketissa ja Jepekin tuossa ehti jo lähteä kohti uusia seikkailuja, mutta kelit on ollut kyllä tosi haastavat tällä kertaa. Onneksi johonkin rakoon on mahtunut myös vähän aurinkoa, mutta kyllä nuo sateet vei meiltä vaan aika paljon täällä aikaa. Ja kaikki nämä koneella tehdyt baanat, mitä täältä löytyy, niin ne kestää kyllä parhaiten vettä, mitä on missään nähnyt vielä ikinä. Mutta sitten taas esimerkiksi nuo vaikeimmat kelon musta ja punainen, niin ne oli kyllä aika karussa kunnossa, mikä karsi vähän ehkä innostusta niistä meidän osalta. Ja tapahtuihan siellä pieni sellainen
kommelluskin, mutta ei siitä sen enempää. Mutta muuten niin kaiken kaikkiaan hyvä retki ja kiitos vielä kerran Sykli Vaasalle, että päästiin noilla sähköpyörilläkin vähän yhdessä harrastamaan. Ja pistähän peukkua videolle, ota kanava seurantaan ja laittakaa viestiä vaan rohkeasti kommenttia tulemaan, jos on jotain mietteitä vaikka Rukasta. Niin nähdään taas sitten ensi kerralla ja moro!